No niin, tänään oli alkoi sitten ensimmäinen hiihtopäivä varsinainen ja lähdettiin tänne Pallas Yllästunturin kansallispuistoon. Ollaan tässä pienellä breikillä, tämmönen niin kuin eka breikki tässä 10 kilsaa takana ja vielä 40 jäljellä. Et tästä tämä päivä lähtee hienosti käyntiin. Niin itse asiassa me ollaan tässä Hangaskurun laavulla, pikku tauolla. Syötiin vähän makkaraa ja tuommoista. Hieno paikka. Tuletko sitten kaukaa? 50 kilsan päälle. Voi. Niin, nyt, nyt meillä on tarkoitus syödä sitä poronkäristystä, jota eilen aloitin tekemään. Se on siis vuorokausitolkulla kypsynyt tuossa noin. Ja meillä on vähän puolukkaa siinä päällä. Ja tässä oli, niin kuin syntyi semmoinen vielä idea tämän valmistus, että miten tästä tekisi vielä parempaa, niin tämän poron voisi niin kuin käristää tuommoisessa niin kuin hanhen rasvassa. Niin sitten tulisi varmaan niinku huippuja. Ja uskon, että lappalaisetkin olisivat niin tehneet, jos niillä olisi ollut hanhia. Mutta ei niillä ole. Meillä ei ollut kuin poroja ja suola. Ja nyt meillä on tässä valittuna sitten punaviiniksi se ainut punaviini, mitä kaapista löytyi. Se on chill out. Ja maistellaan nyt sitä, ja otetaan päivän hiihtoretkellä, joka oli aika kova. Mutta kannatti tehdä. Ja nyt maistetaan sitten minkälaista tavaraa tämä on. Kyllä tämä on huippu. Tehkää joskus tätä näin. Tällä reseptillä ette tule pettymään. No niin, tultiin tänne huipulle, kiivettiin ja nyt lähdetään laskemaan Tunturijärven laavulle ja ilma on aivan mahtava. Ja ladut just vedetty. Ja mitähän täällä olisi pakkasta? Varmaan joku 9. Hyvä, että keli tuntuu olevan hyvä keli. Niin, me tultiin tähän aika hienoon tämmöiseen uuteen ravintolaan, mikä on tässä Äkäslompolon keskustassa. Tämä on tämän ravintolan nimi on Tover. Tau. Siis Toveri. Ja täällä oli aika hauska tämä firma, mikä tämä omistaa. Se on lähellä työväenliikettä, mutta se ei ole kuitenkaan sitä, vaan se on Ylläksen yöväenliike. Ja Jussi halusi välttämättä tarjota meille illallisen, niinpä me tultiin tähän nyt sitten ja aloitamme sen luonnollisesti niin kuin tämmöisellä rapealla gin tonicilla. Joo, tämä oli rapea gin tonicin käteen. Niin. Gin gin päivän hiihtolenkille. Joo, terveisiä vaan sinne Floskaan. Vai mitä siellä nyt sitten teillä onkin. No niin, alkuruuat tuli pöytään tämmöistä herkullista keittoa ja nyt mielenkiinnolla maistelemme. Tämä on metsäsienikeittoa paikallisista sienistä luonnollisesti. Mm. Ei hassumpaa. Kokki saa pitää hommansa. Me ollaan toistaiseksi pääruokaa.
tässä näin. Ja Sinikka sai tuommoisen lehtipihvin. Se on naudan filestä tai paistista tehtyä. Ja sitten hän on itse valinnut siihen kaikki lisukkeet, niin kuin me kaikki olemme valinneet lisukkeet näissä ruoka-annoksissa. Se kuuluu, niin kuin se on niin kuin talon systeemi. Jussilla on sisäfilä, ja siinä onko se poron sisäfilä? Joo. Ja sitten siinä on vuohenjuusto ja sitten siinä on muussi. Ja mä päätin sitten ottaa tätä kanaa, aitoa lappilaista kanaa. Ja sitten siinä on niinku tuommoinen ohrasta tehty risotto, vähän niinku risotto, mutta tämä on niinku ohratto. Ja nyt bon me nyt sit maistamme tätä näin, niinku, miltä tämä maistuu. Niinku, ja tässä mun annoksissani on punaviinikastiketta, kun sen kerran itse valitsin. Joo. Tuolla on vähän kaipaa. Tämä on hyvä. Joo. Annamme kokille vielä toisenkin mahdollisuuden. Oli lähtenä ja juotu, ja yö oli ennen. Joku huomasi sattumalta, se oli kai juottu. Ja me kaipasimme jälleen. Voi miksi on jätettävä tämä ihana eteenpäin. Ja jätimme haikeasti ja horjoimme satana. Apuvan ei.